Suurten ikäluokkien eläköityminen on nyt ollut jo jonkin aikaa käynnissä ja sitä on vähän pelätty, sillä kyllähän se vähentää porukkaa työpaikoilta aika tehokkaasti. Johtava asiantuntija Markku Salomaa Kevasta, tehän teette säännöllisesti ennusteita siitä, että miten esimerkiksi kunnilla töissä olevat ihmiset jäävät eläkkeelle. Miltäs nyt lähivuodet näyttävät ennusteiden mukaan? Mitään dramaattista tässä ei ole tapahtumassa, mutta että ihan luonnollista on, kun isot ikäluokat on osin jo siirtyneet eläkkeet tai siirtymässä, niin määrät on ehkä suurempia kuin mitä sitten taas joskus tulevina vuosina. Nykyisistä kuntatyöntekijöistä noin 45% olisi siirtymässä vanhuuseläkkeelle seuraavan 20 vuoden aikana. Ja sitten kun lasketaan lisäksi työkyvyttömyyseläkkeelle menijät, niin mennään kyllä reilusti yli jo 50%. Onko sitten jotain tiettyä alaa, johon nämä eläköitymiset näyttäisivät kohdentuvan enemmän kuin muille aloille? Meidän selvitysten mukaan hoito- ja opetusala on tällaisia aloja. Ja alat on erittäin suuria, mikä tekee myöskin sen, että määrät on hyvinkin isoja. Nykyisistä peruskoulun ja lukio-opettajista noin 50%, eli lähes 25 000 henkilöä jää eläkkeelle 20 seuraavan vuoden sisällä. Ja lähihoitajista noin 22 000 ja sairaanhoitajista noin 18 000, eli prosentuaalisesti noin 40%. Johtava asiantuntija Markku Salomaa Kevasta, voiko tulevaisuudessa sitten olla edessä se tilanne, että esimerkiksi hoitoala ja opetusala tyhjenee, kun sieltä jää porukka eläkkeelle? No, Keva on eläkelaitos eikä tee koulutus eikä työpolitiikkaa, mutta en pidä tätä todennäköisenä. Ja esimerkiksi tämä meidän tutkimusselvitys on sitä varten, että työnantajat pystyisivät ennakoimaan tulevia työntekijätarpeita. Ja on tietysti monia muita asioita, joilla tähän myöskin varaudutaan. Tehän Kevassa tosiaan maksatte eläkkeet myöskin näille opettajille ja hoitoalan työntekijöille. Miten tähän eläköitymistahtiin on sitten varauduttu? Riittääkö rahat kaikkien eläkkeisiin? Eläkkeiden rahoituksen järjestäminen on hyvin pitkäjänteistä työtä ja valtaosa eläkkeistä rahoitetaan tälläkin hetkellä työssä olevien työntekijöiden ja työnantajien maksuilla. Mutta sen lisäksi Kevakin on rahastoinut jo vuosikymmeniä ja nimenomaan tarkoituksena on ollut varautua näihin suurten ikäluokkien eläköitymiseen. Eli tässä on vielä muutaman vuoden sellainen tilanne, että eläkemaksuilla kerätään rahastoa enemmän kuin sieltä maksetaan ulos, mutta sen jälkeen ollaan tilanteessa, jossa myöskin rahastoa käytetään eläkkeiden maksamiseen. Ja tämä on aivan suunniteltua toimintaa. Todella iso joukko opettajia siis jää eläkkeelle seuraavien 20 vuoden aikana. Neuvottelujohtaja Petri Lindroos OAJ:ltä. Miltä tulevaisuus nyt vaikuttaa ammattijärjestön näkökulmasta? No, vaihtuvuus on hurjan iso. Eli tähän liittyy tietyllä tavalla uhkia, mutta tietysti liittyy mahdollisuuksiakin. Eli työpaikkoja löytyy. Meillä on opettajan ammatti on edelleen varsin vetovoimainen. Mutta toki se, että kun ajatellaan, että muuttuvuus on näin isoa, niin sitten tietysti tulee vähän huoli siitä, että pystytäänkö me hankkimaan riittävä määrä opettajia, joilla on tehtävä vaadittava kelpoisuus. Miltäs tuo tilanne nyt näyttää opettajakunnan sisällä? Skaalahan vaihtelee aineenopettajista luokanopettajiin ja erityisopettajiin. Onko näiden ryhmien välillä jotain eroja eläköitymisessä? Meillä on selkeästi nähtävissä, että eräissä ryhmissä tämä tilanne on huonompi ja näiden ryhmien opettajia tulisi kouluttaa enemmän. Esimerkkeinä näistä nyt niin kuin semmoinen, mikä on pitkään ollut pinnalla, niin on erityisopettajan tehtävät. Luokanopettajista on jäämässä iso ryhmä pois. Onneksi luokanopettajan tehtävä on edelleen varsin vetovoimainen se koulutus, että uskoisin, että oikealla tämmöisellä ennakoinnilla ja arvioinnilla me pystytään turvaamaan se, että riittävästi koulutetaan opettajia. Esimerkiksi matemaattis-luonnontieteellisessä aineessa niin opettajista on pulaa, kielenopettajissa on pulaa. Ilmeisesti tämä eläköitymistahti ei kuitenkaan teillekään tule yllätyksenä, eli tilannetta seurataan koko ajan. Ei tämä mikään yllätys ole että kyllähän me suomalaiset pikkuhiljaa ikäännytään. Neuvottelujohtaja Petri Lindroos OAJ:ltä, mites nyt sitten, kun miettii perusopetusta ja lukio-opetusta kokonaisuutena, niin riittääkö meillä opettajia peruskoulussa ja lukiossa jatkossakin vai tuleeko jossain vaiheessa se tilanne, että opeista on pulaa? No, toivottavasti ei semmoista tilannetta pääse muotoutumaan ja erityisesti, että niistä kelpoisista opettajista ei pääsisi muotoutumaan pulaa. Että kyllä me luotamme siihen, että koulutetaan riittävästi. Eli tämä vaatii tämmöistä niin kuin jatkuvaa oikeastaan arviointia seuraten juuri tätä eläköitymistä ja mikä on niin kuin tämä työmarkkinoiden yleinen tilanne.